siis hirveä stalkkereilla, mutta kun tossa on kaatunut ainakin 10 ihmistä nyt niin tässä vartin sisään. Toi meni tosta käteen. Nyt jännitetään. Toi menee just tosta keskeltä. Nonni, siihen se kaatui. Voi ei saisi nauraa, mutta ihan kauheata. Siis ihan kauheata. Siis mä en kestä, kun kaikki vanhukset menee tosta silleen. Mulla on ihan fine, jos jotkut pikkulapset. Voi ei, voi ei. Se kiersi sen. Hyvä. Aha. Mä kävin siellä kirjastossa lainamassa opparia varten kirjoja, mutta mä en voi ottaa niitä tuolta pois, koska pitää jännittää. Kaatuuko jotkut? Nyt siinä menee Siis just äsken, kun mä tossa säädin tämän Snapin kanssa, niin joku kaatui siihen jo. Se vaan liukui, mutta voi ei, mä en voi tehdä muuta tänään kuin... Mä siis voisin hyvänä tämmöisenä kansalaisena ja kaupunkilaisena mennä vaikka laittaa siihen kuin paliikan. Tai ei meillä kyllä oo mitään. Ihan suoraan siihen. Ihan suoraan. Noniin. Ei, mä en kerennyt. Sillä oli tommonen kitarakin kädessä. Oh. Siis ihan oikeesti tosta on nyt mennyt ainakin 4 tyyppiä, keitä mä en oo saanut kuvattua, koska mä oon päivittänyt tätä snappia. Ohitus. Hyvä. Täältä päin se ei no vähän liutaa joo. Mutta tuolta ylhäältä päin selkeästi niinku. Nyt se on ihan suoraan siinä, mua oikeesti naurattaa niinku. Ihan kauheeta. Oi ei. Mä en voi lopettaa tätä. Mä en voi lopettaa. Lisää tulee. Kerkeekö ne tähän snappiin? Siis ihmiset ei selkeästikään niinku huomioi, mitä toiset tekee, koska ne tulee ihan tolleen peräkkäin ja ne ei katoo. Että ne kävelee ehkä puoli minuuttia toisistaan niin kuin jäljessä ja ne ei kato eteenpäin. Että ne näki, jos ne kattoisi, niin ne näki, että siihen kaatuu kaikkia Mun on pakko lopettaa tää. Mutta ei ihan vielä. Ja suoraan. Nyt on niin paha, kun tuolla on noita laukkuja ja mä en kestä. Mä oon hirveä ihminen, mä en voi tälle mitään. Parhaimmat kaatumiset jää snäppäämättä, kun mulle tulee tekstiviestejä, niin sitten ne jää tuohon ylös. Niin nyt niin kun näyttäisi, että tuolta ei tulisi hirveästi käteen, niin mä kerkeen ehkä tehdä kahvit ja ottaa jotain napsuteltavaa tähän. Oho. Siis mun oli pakko tulla välistä tsekkaa tää, miten tästä... Siis niinku hankalinta tässä on se, että aina kun mä kuvaan jotain, sit ne kiertääkin ton silleen hyvin, niin sitten mä joudun poistaa sen, sit just joku menee siitä. Mä sit ihan peruskuvaan tässä, ja sitten niillä seuraavilla, ketkä tulee tohon kaatumaan, niin kestää liian kauan, ja sit se ei mene tähän samaan snappiin. Siis tää vaihdos kestää aina hirveän kauan, että suosittelen kyllä. Tai siis, mitä hittoa mä selitän, mutta anyway, niin 3 sekuntia kestää. Aurinkokin alkoi paistaa, eli tästähän tulee ihan hyvä päivä. Kahvikin tulee nyt tosta noin, niin pääsen naatiskelemaan tosta live-showsta. Oho. Din, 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 din. Nyt mä oikeesti vähän harmittaa, kun tää keräili tossa kamoja ja niin mä vaan nauran näille. Mut myös harmittaa, että mä en saanut sitä snap. Kierros, kiertää, hyvä, siihen. Oi ei, vittu oikeesti. Siis kai tää jossain vaiheessa alkaa käydä tylsäksi, mutta ei vielä. Kohta mulla ei ole enää sydäntä laittaa kyllä noita videoita, kun siellä alkaa jotkut vanhukset kaatuilee, niin mä menen sitten pelastaan ne. Miksi ihmiset käy ihan suoraan tohon? Siis ihan suoraan. Mulle ehdotettiin, että mä kävisin laittaa hiekkaa tohon. Mun on varmaan ihan pakko kohta käydä. Mä en kyllä tiedä, mistä mä sitä hiekkaa saan, mutta kai tosta taloyhtiön pihalla. Siis tässä on mennyt tunti. Voi ei, voi ei.
Eihän sattunut. Hyvä, ei sattunut. Niin siis sitä varten tässä on nyt niinku tunti, kun mä oon kattellut näitä ainakin. Ja siis sitä ennen oli se vartti, kun mä yritin tehdä hommia ja katselin vähäsen. Meinaan kyllä jokaisesta tehdä niinku viimeisen snapin, mutta en mä vieläkään ihan voi lopettaa, mutta pikkasen hillityn. Sellaista superkaatumista, niin kuin että mä voisin closata tämän mun päivitysputken tässä, koska ei ole vielä tullut. Mulla on sit ihan hirveä kiire itselläni tässä, että nonni. Että varmaan pitäisi lähteä nyt hiekottaa. Siis mä en nyt saanut sitä superkaatumista tälle Snapille tallennettua, mutta toivottavasti nautitte tästä. Minä myös. I'm back.